大了吧？Siirrä sun käsiä kuvaan. Noin. Pitääkö sun tosiaan ihan kaikki kuvat? En mä ehkä halua tätä kämppää näyttää ihan koko maailman. No eihän kukaan tiedä, mistä nää on. Kato, mä rajasin sut pois. Ootko sä ihana pikku prinsessa, mutku? Näin, laitetaan toi noin. Oi että sä oot söpö tässä ihanassa asussa. Olet.